Lue. Ja liiku. Helmarit lentoon. Meillä helmareilla on ongelma. Helmipöllö on sairastunut tylsyystautiin ja menettänyt sulkansa. Siksi Helmi ei pysty lentämään EM-kisoihin kannustamaan. Onneksi lapset voivat lukemalla ja liikkumalla auttaa Helmin takaisin siivilleen. Pyydämme kaikkia päiväkoti- ja eskariryhmiä sekä alakoulujen luokkia mukaan kampanjaan. Mitä enemmän saamme mukaan ryhmiä ja luokkia, sitä varmemmin saamme helmipöllön takaisin siivilleen. Ryhmien ja luokkien on mahdollista tehdä yhteistyötä paikallisten jalkapalloseurojen kanssa. Kuukauden ajan jokaisella luku- ja liikuntasuorituksella voi lisätä sulkia omalle luokkahelmipöllölleen. Lisäksi ryhmät ja luokat saavat paljon muuta kampanjamateriaalia käyttöönsä. Kannustamme teitä videotervehdyksin sekä erilaisten haasteiden ja vinkkien avulla. Kampanja tarjoaa ryhmille ja luokille hienon mahdollisuuden yhteisiin luku- ja liikuntahetkiin. Luku- ja liikuntataitojen merkitystä korostavat lasten idolit, Suomen aamajoukkuepelaajat. Lue ja liiku helmarit lentoon on valtakunnallinen kampanja, jolla haluamme innostaa, kannustaa ja tukea lapsia lukemisen ja liikkumisen pariin. Ilmoittautuminen kampanjaan aukeaa 14.3. ja päättyy 13.4. Ohjaajat ja opettajat voivat ilmoittaa ryhmänsä tai luokkansa mukaan täyttämällä kampanjasivustolla olevan lomakkeen. Osallistumalla kampanjaan saamme yhdessä helmipöllön takaisin siivilleen ja tukemaan meitä EM-kisoissa. Tervetuloa mukaan!